Terve. Nyt päästään käymään Hailuodon sillanrakennustyömaalla väliaikaista pengertietä pitkin. Pysähtyä johonkin tiettyihin paikkoihin. No ei varmaan tarvitse pysähtyä, mutta siellä voisi pysähtyä lopussa, jos saa dronella kuvaa. Tästä päästähän mä osaankin dronella, mutta ei enää yllä tuonne. Niin tulee kantamatta vastaan. Ei, enää riitä tuonne. Eikä oikein viitä ruveta kokeilemaan, että jos se jää tuolla välille. Joo. Se on sitten sillä merenpohjassa. Täällä Oulun salon eli Riutunkarin päässä edelleen paalutetaan noita sillan perustuksia ja samalla rakennetaan noita muotteja tuolle sillalle. Sinne lisätään sitten raudutukset ja valetaan betonia täyteen. Saadaan sillan kansi tehty. Syvyyskäyrästä kun katsoo, niin näiden tulevien siltojen kohdalla on noin 3-7 metriä vettä ja sitten näissä pengerten kohdalla täällä on 1-2 metriä ja osaksihan siinä kivet näkyy ihan tuossa pinnassa, että ei ole vettä ollenkaan. Siltojen kohdalta sitten kun sillat on valmiina, niin tämä väliaikainen pengertie poistetaan ja näiden siltojen väliin jää sitten tämä pengertie. Suomessa se on, tai EU:ssa on vähän pienempi se lähetysteho, niin se on tuonne 2 kilometriä. Joo. Ne niin luppaa 10 kilometriä sille. Esimerkiksi USA:ssa, kun saa olla vähän kovempi teho, mutta ei se ihan niin kauan siitä. Tosiaan se vähän yli 2 kilometriä pääsi täällä käymään. Sen se ainakin tällä merialueella riittää. Maalla yleensä, kun kaikkia muita häiriötä on, kaikkia Veilan tukiasemia ja kännyköitä, niin ne lyhentää sitä. Aika ideaali, niin kuin suoraan mereen yltä ei mitään esteitä, häiriötä.
Kiitokset GRK:lle pääsystä työmaalta kuvaamaan ja Tuomokselle kyydityksestä. Muutenhan tänne työmaa-alueelle on sivullisilta pääsy kielletty. Toivottavasti pääsee jatkossakin huomaan siltä työmaan edistymistä myös täältä maanpinnan tasolta. Uutisissahan oli, että tämä voi loppuun mennessä pitäisi olla tämä väliaikainen penkertien valaamis ja pääsevät sitten työmaaliikenteen hoitamaan tätä penkertiä pitkin. Koko siltahan pitäisi olla valmis sitten 2026 vuoden loppuun mennessä pitäisi olla käytössä. Joo, täällä on marraskuun ensimmäinen päivä, kun kävin täällä, niin noin 1,8 kilometriä on vielä vettä näiden siltojen välissä, että dronella tästä jo yli tuonne näkee, mutta ei oikein tuosta maantasosta vielä.